Moikka ja tervetuloa uuden videon ja uuden ammatin pariin. Tänään mä oon täällä Mäntsälässä, on maanantai aamu ja mä pääsen tutustumaan Tokmannille varastotyöntekijän hommiin. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Tokmannin kanssa. Mennään suoraan hommiin. Moro moro. Tervetuloa. Kiitos paljon. Nästiä, iso. Vitsi, tämä varasto on kyllä yllättävän iso. Mä sain just perehdytyksen puolen tunnin, käytiin liikennesäännöt läpi, käytiin läpi, miten tota trukkia oikein ajetaan. Kauan tämä perehdytys normaalisti kestää? Tämä kestää kokonaisuudessaan viikon ja siinä sitten pyritään tarkkailemaan, että opastettava pääsee oikeanlaiseen rytmiin. Ja sitten tämä ergonomia on tosi tärkeää meillä, että varmasti kaikki tavarat nostetaan oikein. Nyt mä pääsen ensimmäistä kertaa mun trukin kyytiin ja varmaan pidetään huoli, että munkin ergonomia pysyy sit kunnossa. Joo. Katsokaa, miten korkea tää on. Yes, eli tässä on sun kone nyt tämän päivän. No niin, vautsi, se on yllättävän pitkä. Mites toi kääntyy, tollanen menopeli? Kyllä se oikein hyvin kääntyy, kun sen osaa. Ja vielä oranssi värinen, tämähän on mun lempiväri. 564. Joo, kyllä. All right, lähdetään opettelemaan. Eli ei muuta kuin hyppäät kyytiin siihen. Pistetään koneeseen koodi, että saadaan se käyntiin, eli 4321. Meillä on kahta erilaista konetta täällä. On uusia ja vanhoja, niin se sitten vähän eroaa. Okei. Okay. Yes. Elikkä. Tässä on sun nopeuden säänteet. Menee joko eteenpäin tai taaksepäin. Sitten sulle nousee piikit tästä. Sitten sulla on myös henkilönostin tässä. Se toimii sieltä toiselta puolelta. Voit kokeilla. Nousee aika korkealle. Tää on vähän kuin lintsillä olisi. Yes. Eli sinänsä ei muuta ihmeellistä. Sitten sulla on tietysti äänimerkit siinä. Löytyy kaikki nämä hätäkattasimet sun muut. Kyllä, se on kova ääni. Se on aika kova ääni. Sitten me voitaisiin sinänsä lähteä kokeilemaan jo liikkeelle. Tässä okay. Ei ole sen ihmeellisempää. Hei, ensimmäistä kertaa trukiajossa. Eikä ole mikään pieni trukki. Eli nyt tullaan isoon risteykseen ja koska mä oon lukenut turvasäännöt, niin näillä, jotka menee pääkäytävällä, niillä on etuajo-oikeus. Eli mä jään tänne vähän kattelee. Kyllä. Menikö oikein? Oikein hyvin. Sitten kun me lähdetään kääntyä tonne oikealle, niin otat ihan pikkusen konetta vielä eteenpäin. Ja täältä aika pitkän reitin kautta saat lähteä kääntymään. Joo. No se meni aika hyvin. Pikkuhiljaa lähdet hipuun siitä ja kattelet molempiin suuntiin ja siinä vaiheessa mennään vasta yli, kun tiedetään, että ketään ei tuu mistään. Ei tuu ketään. Ei tuu ketään. Tässä on 5 minuuttia nyt ajettu ja tähän lähtee pikkuhiljaa sujuu. Aika pitkiä käännöksiä pitää tehdä, mutta onneksi tässä niin toi fillari pystyy aika hyvin näyttämään, että minne se menee. Sitten seuraavaksi voisitkin kokeilla, että kuinka kovaa tämä kone liikkuu. Kuulitteko te? Kaasu pohjassa. Huikea nopeus. Se meni nopeasti. Varmaan 28 kilsaa tunnissa. No lähdetään sitten hakemaan rullakoita kyytiin, niin siinä saa sitten vähän lisää leveyttä. No niin, lähdetään hakemaan rullakoit kyytiin. Nyt ollaan vähän aikaa treenattu ilman mitään lastia täällä. Seuraavaksi haetaan rullakot, pistetään hanskat käteen ja vaikeutetaan vähän tätä tehtävää. Eli otetaan tää tavaraa mukaan. Näppäin.
Nyt mä sain tällaiset kuulokkeet. Täällä käytetään siis tällaista äänikeräilyä. Eli kuulokkeista mulle sanotaan, mikä käytävä, mikä hyllyväli ja mikä paikka. Ja sit mä menen sen kohdalle, ajan tällä trukilla. Ja näissä on aina tällaiset tarkistusnumerot, mä sanon sen. Ja sen jälkeen täältä kuuluu, montako kollia mä nappaan mun lähetykseen mukaan. Tää ei kuulosta nyt ihan live-henkilöltä, eli mitä, kuka täällä puhuu? Joo, eli meillä on semmonen imivoice-järjestelmä täällä käytössä. Eli se yksinkertaisesti on semmonen digitaalinen käyttöjärjestelmä, joka ohjaa meitä kaikkia työntekijöitä täällä. Ja se sitten kertoo tarkat ohjeet ja sen mukaan kaikki lähetykset toimii. Okei, mä voisin kuvitella, että tää on helpompi kuin se, että mulla olisi joku Google Maps tässä ohjeistamassa, että minne mä menen. Se vaan kertoo, mä vaan keskityn siihen ja nyt te ensimmäiseksi. Mitäs meillä on eka? Tarvitsetko apua? No, kyllä, kiitos. Joo. Tää menee helposti. Jep, niin. Alkuperehdytyksessä sanottiin, että kaikilla työntekijöillä on velvollisuus auttaa toisia. Eli mä, jos mä huomaan, että joku on ongelmissa, tarvii jeesiä, niin mä menen auttaa. Ja taas äsken, kun mä yritin näitä kompuroita yksin kantaa, niin en olisi yksin saanut, niin se on hyvä, että joku muu auttaa mua. 6-3. Yksi, Arni. 2, Bertta. 1. Jos mä oon oppinut oikein, niin otetaan täältä välilevy. Kaksi, Bertta. Tarviiks tähän muuten jotain koulutusta? Eipä oikeastaan. Tässä pystyy kyllä samalla tämän työn ohessa hoitaa semmoisen logistiikka-alan koulutuksen. Okei, ihan niinku duunin ohessa saa. Joo, kouluttautua. Kyllä. No, mutta sehän on tosi jees. Meillä alkaa taas tuossa syksyllä semmoinen kurssi, niin sinne vaan. Käykää katsoa linkki deskistä. Tuossa alkuperehdytyksessä sanottiin, että kaikki täällä on myös siivooja. Eli kaikilla on vastuu pitää tää paikka siistinä, joten mä ajattelin, että mä vähän nyt siivoon tässä samalla. Pistetään roskat roskiin. Tää onkin jo vähän painavampi, sen tuntee heti. Keikka on nyt valmis. Nyt mä sanon Kalle 1, joka kuittaa lähettämöön, että rullakot on valmiina lähetettäväksi. Porvooseen lähettää vessapaperiin. Porvoosta tarvitaan vessapaperiin. Tässä lähetyksessä keräilijähommat on tehty. Ne jätetään nyt tähän pendelöijän hommiin, joka vie ne oikeaan lähetysjonoon. Ja meidän vuoro on mennä lounaalle. Hyvät pöperöt on kyllä Mäntsälässä. Jälkkäriksi vähän mansikarahkaa. Mulla oli yksi lukiokaveri, joka asui Mäntsälässä. Tuli aina junalla 40 minuuttia Mäntsälästä Helsinkiin. Se oli oikeastaan lyhyempi koulumatka kuin mulla Vantaalta bussilla tunti. Ja se dikkas asuu luonnon lähellä ja paljon tilaa, niin mikä siinä? Teillä on nyt siis rekry käynnissä ja uusia työntekijöitä aina kiinnostaa, että mikä teidän palkka on. Ja mä kuulin, että teidän palkkaan voi vaikuttaa. Onko tää totta? Joo, kyllä se on totta, että meillä on sellainen tuotantolisä olemassa. Ja sitä mukaan meillä on myös tavoitteet. Ja aina kun ne tavoitteet ylittyy, niin sitä enemmän rahaa saa. Eli toisaalta mitä enemmän sä teet, niin sitä enemmän sä myös saat. Mut sit sen mukaan pitää työskennellä kuitenkin, ettei tämä varaston siisteys ja ylipäätään työturvallisuus ei kärsi. Okei, toi on tosi jees ja varmasti motivoi työntekijöitä tekemään parastaan. Joo, kyllä. Mutta sitten meillä on myös se, että jokaisella on vaatimus huolehtia siitä, että jos joku tarvii apua, niin sitä myös saa. Just näin. Lounas syöty, muutui tänne kuulokkeisiin tiedotus, että mun osalta keräily on ohi ja nyt mä siirryn verkkokauppaan. Käydään varmistamassa tuotannon ohjauksesta, että onko asia todellakin näin.
Moi! Moikka! Mä kuulin, että mun pitäisi siirtyä verkkokauppaan. Onko asia todella näin? Joo, sinne tarvittaisiin lisää apuja. Noniin, tää on huikea homma siitä, että päästään vähän seuraamaan niinku erilaisia työtehtäviä. Nyt on keräily tehty, seuraavaksi verkkokauppaa ja varmaan sitten Illemaan vielä jotain uutta. Mennään katsomaan, mitä siellä on. Ajettiin tosta 5 minuuttia toiselle puolelle. Tää on verkkokaupan aluetta. Laitettiin vähän erilaiset rullakot sisälle. Nyt lähdetään keräämään yksittäisille henkilöille niiden tilauksia. Tässä on nyt 12 kappaletta tilausta, mitkä me täytetään. Tyyne. Tuolla myymälän puolella oli aika isoja tavaroita. Tää verkkokaupan puolelta löytyy myös pieniä tavaroita. Nytten tehtävän laittaa tänne 1, 8 ja enter. Ei tarvi itse tehdä mitään muuta kuin odottaa. Siis joku on tilannut tällaisen Masterin merkkikoho verkkohakan. Tälle on varmasti käyttöä. Kolme, viisi. Joku on tilannut mun lempparituotteita. Legoja. Oi. Lego City paloasema. Kattokaa minkä kokonen. Oi. Voisinko mäkin tilaa tällaisen? Näit mä aina skidinä, tai oikeastaan voisin mä vieläkin vaan mennä Tokmannin leluosastolle ja katsoa vähän, että mitä kaikkea täällä voi tehdä. Hyvä ostos, kannatan. Ollaan kerätty verkkokaupan tuotteet ja nyt lähdetään pakkaamaan niitä. Katso kaikki näitä tuotteita, mitä täältä löytyy, niin todella monipuolisesti näköjään voi kyllä Tokmannin tilaa ihan mitä tahansa. Täällä on paljon ja hammastahnaa, vessapaperia, astioita, mattoja, ihan laidas laitaa. Sellaista tavaraa, mitä ei välttämättä niinku ulkomaat haluaisi lähteä tilaa. Eikä saiskaan. Teppäs yksi. Niin. Elikkä nostetaan toi lappu ensin. Lappu? Joo. Sitten tota, niin annetaan tuottaruksiin. Sitten piipataan toi lyhyt. Näkyy mitä sieltä löytyy. Ja... Elikkä tuossa näkyy, että poiminta-apuri. Se on niin kumman nimi, että mä ajattelin, että sitä jo. Joo. Tää on poiminta-apuri. Se on poiminta-apuri. Tää onkin vähän haastavampi pakkaa. Ei oo. Helpoimmasta. Se menee myymälään, niin se ei oo vaikee. Okei. Okay. Joo. Ottaa joku, tätä mä olis pahvilaatikko, mutta on tuo pitemmällä. Tai sitten kun se menee myymälään, niin voidaan pistää se ihan tämmöseen. Ohutta vai paksua kerrosta? Semmonen ohut kerros. Sen verran, että se pysyy siinä mukavasti ja saa teipit siihen päälle ja laput kiinni. Ja mä lähdin tätä nyt väärinpäin kuitenkin tekemään, että tää meneekin. Ei se mitään, sä voit kääntää se nyt tuon sun kelmukäden toisiinpäin ja jatkaa kelmuttamista edelleen. Ei mikään sen. Näinpä. Ah, niin. Ei haittaa vaikka näin. Ei haittaa. Verkkokaupan tilaukset on nyt lähetetty ja päivä alkaa ole pulkassa. Mun ensimmäinen työpäivä varastotyöntekijänä on nyt ohi. On ollut tosi monipuolinen päivä. Mä oon päässyt tekemään erilaisia tehtäviä, ollut hauskaa. On ollut yllättäen fyysistä. Mä oon ollut jaloilla, tehnyt kropalla paljon, mikä sekin on ollut hyvä vaihtelu mun normipäivään. Nyt jos sua kiinnostaa tää duuni, tsekkaa linkki kuvauksesta ja hae töihin. Me nähdään taas seuraavassa videossa. Se on moi moi. Ei ennen kuin lähet, niin meillä on aina ekan päivän jälkeen, niin annetaan tällainen tervetuliaisämpäri, niin pääset vielä harjoittelemaan kotonakin vielä sitten rekalla ajoa. Nonni, kiitos. Täällä voisi treenaa sitä taskuparkkiin, miettiä vähän miten ne just näin. Menee. Hyvin vedetty. Kiitos paljon.